Morjesta vaan kaikille, se on Justuki tässä ja tervetuloa mun viimeisen Halloween-videon pariin. Nyt pelataan sellaista peliä kuin Lust for Darkness, joka oli kiitoksena vaan kehittäjille, saimme tämän pelin kokeiltavaksemme. Tämä on siis demo. Tämä peli oli Kickstarterissa ja pääsi paljon yli limittinsä, eli siis pääsi koaliin asti ja siitä yli. Että tää peli on siis tulossa jossain kohtaa. Mutta tää on tosiaan demo. Ja tässä on tämmöstä erotiikka, psykologista kauhua, semmoista teemaa, sitten maskuerade, tämmöstä venetsialaista tyylistä kaikkea paskaa. Mutta kokeillaan, eikä selitetä sen enempää. The earth is ours already. Time to find out what is hiding among the stars. Continue. Yes, please. Can you remember what he looked like? I suppose he was bald. Oh, Jonathan, I'm sure I'm just making things up. Let's not talk about this anymore. What is it? He's a psycho. Are you serious? A psycho? I think we're exaggerating. You just told me you'd be bugged. I'm just worried, that's all. I don't know. It all feels so unreal. Okay. Eli niin kuin meitä ollaan seurattu jo vissiin pidemmän aikaa, ja nyt meidät on kaapattu. Huusuja. Tuossa on niin kuin tommonen logo, tommonen... Okei. Escape from the room. Okei, okay, cool. Awesome. Closed. Toivottavasti tää peli ei ole vaan liian pimeä teille. Toivottavasti ei. Ja täällä on ruusuja tosiaan. Invitation. Dear Amanda, this evening at 6:30 PM, I'm going to collect you from your new home. I sincerely hope that you like me, you can't wait for our first date to happen. Do not worry, I shall take care of everything. All you need to do is follow the path of love. I'm looking forward to a romantic tete-a-tete. Mitä toi on? Miten toi sanotaan? Mä just niinku raskasin ton ihan kunnolla. Sorry. Mä en tiedä miten toi sanotaan. Tiedä todellakaan miten toi sanotaan. Yours truly. WD Yelverton. Okei, kiitos. Toinkin mä raskasin, sorry. Mut joo, okei. Meitä on siis kaapattu jo. Niinpä, sama juttu Amanda. Ollaanko me Amanda? Kai me ollaan Amanda. Meidät on siis kaapattu ja me ollaan täällä tälleen näin niinku... Meidän kidnappajamme kutsuu meidät johonkin vitun bileisiin. Itse asiassa, hei, tää on tosi lähellä sitä... semmonen leffa kuin Kiss the Girls. Tuli just mieleen. Semmonen leffa. Siinä on Morgan Freeman ja siis no kattokaa se leffa, siinä on ihan jotain tällaista samanlaista kuin tämän pelin alku. Open with the key. Pitää pohjassa, nice. Escape from the basement. Lähetään si, menee. Olisikohan tuolla toisella puolella ollut jotain? Mennään nyt tänne, kun tää tie on avoin. Täällä on tosi pimeätä. Todella pimeätä. Okei, kuka olet? Masked man. Sillä oli naamari päässä. Okei. Noni. Aukasis nyt se vitun ovi.
Joo, meidät kutsutti johonkin parteihin. Totta vitussa me mennään. Ei se kyllä ollut itseasiassa party, vaan se oli date. Eli niinku treffit. Treffit kidnappajan kanssa. Kyllä. Todellakin. Avaa. Joo, tää ovien avausmekaniikka on kyllä ihan ok. Toimii. Mut jos ei muuta, niin me ainakin voidaan vetää ihan älyttömät perseet. Ja tää. Okei. Okay. Selvä. Joo. Kyllä, joo. Put back space. Kyllä, yes. Kimaltaa ihanasti. Ah. Vino rosso. Vino rosso. Okei. Okay. Viiniä. Ilmeisesti apua. Ei. Okei. Okay. Joo, ja sitten me voidaan... Hyvin. Tää avausmekaniikka on siis tosi simppeli, mutta mä jotenkin... Tosi paljon takkuilen kanta, niin kuin jostain syystä tämän kanssa. Okei, okay, put back. Mitä? Okei, mikäs tää on? Mulla ei mitään tietoa, mikä tää on, sori. Entäs se viini? Se viini on tärkein. Vin de Toscana. Onks Toscana? Kai se oli. Mut joo, missä jotain hyvääkin punaviiniä. Mä en tykkää punaviinista henkilökohtaisesti. En kyllä oikein tykkää valkoviinistäkään, mutta no, kyllä se. Okei, me ollaan niinku jossain... Okei. Onpa upeita. Upeita. Muhun kolahtaa just tämmöset niinku... Kaikki tämmöset maskit ja tämmöset niinku... maskueräinen meiningit, mutta... Tosi upeita. Se on vähän kaiken näköistä maskia. On kans hieno. Voinko me laittaa nää päähän? Ei voida ottaa, joten ei varmaan sitten. Tätä logoa kyllä on niinku koko ajan joka paikassa. Se on joku vitun kultti. Onko meidän pakko mennä tänne oikeesti? Onko tää niinku tämmönen pleasure dungeon? Some kind of twisted joke. No ei varmaan oo, hei. Et tota, niin. Mikä tää on? Mitä? Hetkonen, mä yritän pyörittää sit silleen niinku... Okei. Nyt mä vasta tajusin, okei, okay, selvä. Okei, okay. I get it. Mitäs sitä? Okei. Okei, selvä. Siis... Okei. Voiko sitä näyttää YouTubessa? Tää on upea maski, täytyy sanoa. Nyt tää vitun... Joo. Laitetaanko tää juttu kiinni? Joo, kiitos. Hyvä. Ei lähdetä kokeilemaan sitä ollenkaan tässä kohtaa, koska no, meillä ei aikaa sellaiseen. Täällä on kaikenlaista kuule piiskaa ja raippaa ja kaikenlaista lätkää. Okei, okay, entäs tää? No joo, aika cool. Hui vittu! Mitä vittua? En mä odottanut yhtään tota. Eli vuosi siitä, kun Amanda katosi. Ja Amandan mies sai kirjeen Amandalta. Ja mitä sitten tapahtui Amandalle tämän jälkeen? Ei jättänyt paljon arveluja väärään kyllä. Kyllä toi.
sitten, että... Mut joo, siis tota, mitä tuossa nyt lukee äsken, että Amanda lähetti katoamisensa jälkeen, tai vuosikatoamisensa jälkeen, niin kuin hänen miehellensä niin kuin kirjeen, että ei saa ottaa poliiseja, että tulee suoraan tuonne kartanoon, tai jonnekin kartanoon. Tää nyt se kartano. Ollaanko me nyt... Look around the mansion. Ollaanko me nyt niin kuin sitten tota... Tosiaan Amandan mies. Mä en muista mikä hänen nimensä oli, mutta joo, ihan sama. Whatever. Dear guest of the association, the great ceremony will start at midnight. Enjoy the mansion's charms in the last hours of your humanity. Joo, no tossa kohtaa mä olevan lähtisin menee silleen, että heippa. Nyt kuulostaa vähän niinku omituiselta. Harriet Yelverton. Sori, mä en osaa lausua niinku mitään näitä nimiä, koska... Niin. Who are those people? I have a bad feeling about this. Joo, no, niin. Täällä on tämmönen niinku Eyes Wide Shut teema. Onko täällä joku orgiat sit lopus vai? Kai te ihmiset tiedätte, mikä on Eyes Wide Shut. Oikeesti ei tarvi selittää. Mikä tää on? Siis mikä tää on? Tää on jännä. Siis koska tää nyt on niinku tarkoituksella tässä niinku katsottavana, että mikä tää on. Osaako joku sanoa, että mikä se on? Tai niin tässä voidaan katsoa aika lailla kaikenlaista. The day of ultimate lechery has come. We shall drown in the embrace of a better world. Okei. Okei. Okay. Oli kuttu... Mitä? Älä kato mua. Mene pois. Mutta mä tykkään tosta maskista ihan älyttömästi. Niin kuin mä sanoin, mä tykkään niin kuin noista venetsialaisista maskista. Tosi upeita. Mahtavaa. Mara. Tää on kans tosi hieno maski. Me nähtiin tää jo siinä alussa. Moi! Mistä puhutaan? Haistakaa vittu sitten. Ei välttämättä. Ei välttämättä. Moi! Patience, my friend. Okei. Okay. Selvä, selvä. Joo. Onko teillä mitään puhuttavaa? Onko sulla jotain asiaa, mulla kyttät mua koko ajan? Miksi sun näy silmiä? Tällä naisella ei näy silmiä oikeesti. Demoni. Demoni tai noita tai joku. Siis joo, todellakin hei. Toki näin on silleen, että vittu. Miksi mä oon täällä? No, mennään kattoo. Mennään kattoo paikkoa. Siis toi nainen kattoo mua koko ajan. Miksi sä katot mua? Tosi pelottavaa. Sun on tulee se, tai seuraa mua kohtaan jotain. Ihan varmasti se yrittää tappaa mut. Jotenkin tosi... Tosi pelottavaa kyllä. Ei aukee. Mitäs näit? Täällä ei ole mitään. Kiva. Mä otan hyllyä tossa on. Ei lokero. Laatikko. Okei, ei täällä ole mitään. Closed. Voidaan avata tätä. Voidaan. Tämä kimaltaa. Ei voida varastaa täältä mitään varmaan, koska... Mä tehdään vaan silleen, että niinku varastetaan kaikki vitun hopeet ja lähdetään meneen täältä. Ei mitään väliä, vaikka vaimo onkin hävinnyt. Tuolla on ihmisiä kans. Tuolla on toi. I feel like she's watching me.
Kaikki täällä kattoo mua, oikeesti. Onks toi Amanda? Mitä väliä, kato, tutkitaan ensin paikkoja, koska vittu, totta kai me tutkitaan. Tää saattaa löytyä jotain todella upeeta. The ceremony is about to begin. Mä tiesin. Sen ties heti, koska niinku... Miten sä oot siinä nyt yhtäkkiä? Mä tiesin, että sä katot mua koko ajan. Mikä sun ongelma on? Huh? Mikä sun ongelma on? Sä oot oikeesti kyllä... Oikeesti pysy siinä. Mä menen kokeilemaan uudestaan sitä ovea, jos se provosoituu siitä. Katsotaanko mä renkkään tätä vitun ovea? Joo, mä menen. ei tarvi hikeentyä. That hair looks just like Amanda's. Maybe it's... No, that'd be too much. Follow the woman. Ei vielä, kato. Mennäänkään mä toiselle puolelle, koska mä en käynyt siellä vielä. Ja mä unohdin taas, että me voidaan sprinttaa, koska mä en ikinä kokeile. Joo, teekuppeja. Hauskaa. Mitäs täällä tapahtuu? And to think all the roads we've taken have led us to this very moment. It is, in a way, terrifying and sad that in one single moment all our dreams will come true. What then? Will the world not just be an endless void? Then we shall have life in its most magnificent form. Don't let them convince you that the journey matters more than the destination. Those who say so will never arrive where they head. Okei. Täällä on joku niinku Anubis ja joku rautanaamio. Jänkin silmät on... Teidän silmät. Mitä on tapahtunut teidän silmille? Tosi pelottavaa. Mutta oikeesti eka tää on mikään semmonen, että niinku, et nää... Näillä on jotkut orgiat täällä sitten. Kun ei täällä kuitenkaan sille ole niin paljon ihmisiä sit kuitenkaan. Et niinku enää mitkään kovin isot partyt oo. Et vähän niinku tämmöset... intiimimmät niin sanotusti. Jaha, täällä on kaiken kokosta juttua ja okei. Okay. Kaikki on suljettu. Mutta se kai tänne kyllä tullut. Me päästään tänne. Lintuhäkki. Those paintings. Perfumes. Just like in Amanda's room. She lives here? And she left me just like that. What the fuck is this? What the fuck? Search Amanda's room. Sä et tiedä, onko se Amanda vai ei. Mut kyllä se varmaan on, koska no... Haloo. Pengotaan täällä sitten toisten omaisuutta. Upea käsikoru. Varastetaan se myös. Oho. Tämä äijä vaan kolistelee täällä. Put back. Mitä alkaa tunnu olevan oikein mitä? Favorite perfume. I'd recognize it anywhere. No se on hyvä. Upea on myös pullo. Joo, täällä varmaan on mitään. Closed. No, avaa se. Matkalaukkuu ja... Okei, turhaa paskaa.
Joo. Onko täällä mitään semmoista niinku... Sekin on closed. Edith. Okei. Okay. Miks täällä on mitään tota... Mitään mitä me voidaan lukea oikeesti? Siis täällä on mitään mitä me voidaan lukea. Mitään päiväkirjaa tai mitään. Eikö oikeesti oo? Katsotaan nyt vielä. Siinä on toi sormus. No vedän nyt se kaappi auki. Noni. Ei oo. Tässä ei ollut mitään. Onks täällä? Kun ei täällä on mitään. Huh. Tuo on lukossa. Okei. Okay. Onko tää? Ei aukee. Okay. Pitää katsoa täällä. Onko täällä mitään? Mitäs tää? No tää menee tuohon käytävälle. Siis mennään takas. Huh. Hmm. Hetkonen. Katsottiin oikeesti nyt kaikki paikat varmasti. Eikö se olikin täällä jo? Koska me pitäis etsiä se huone, tai siis niinku käydä läpi. Mut mä en oo siis, mut kun mä en oo näkevinä niin mitään täällä. Mutta kun täällä on tää sormus ja koruja ja... Näitä ei saa mitään otettu. Eikä näitäkään. Ja täällä on vaan niinku meikkisute ja... sun muuta. Mikäs tää on? Voidaan me... No niin. Voi hää? Hetkone. Siis me ei voida niinku... Ei vaan hetkone. Miks mun on niin vaikea tajuta tätä pusleja? Hetkonen! Hetkonen, sano Putkinen. Pitäisikö tossa tosiaan niinku silleen sit käydä jotain, kun se on... Kun se on auki, tai kun se on done. Katsotaan uudestaan, resetoiko se sen. Okei. Okay. Okei, eli nyt se on auki. No niin, sori, koska meni vähän kauan. Vähän niinku oli silleen problemaa tai jotain. Darling, yes, I know it's unimaginable for you, but this is the truth. Just accept that and everything will be revealed soon. It's me, Amanda, your wife, the love of your life until recently. I apologize. This one word must be enough for this moment. Please stay in the mansion and be careful. Do not pay any attention. Everything will be fine, but you must help me. Help us, in fact. Please wait for the next clues. I love you. So it's true. She's really here. Dear God, at least she's alive. I need to get her out of here. Somehow. Look for Amanda. Tää naisesta on niinku... Mun vaimosta on niinku tullut jonkun seksiorja tai jotain tällaista. Älä nyt vielä saa orgasmia tässä kohtaa, koska niin kuin ei tässä ole vielä tapahtunut mitään. Okei, okay, mielenkiintoinen tuoli.
Interesting. Tässä on kans tämmönen samanlainen patsas kuin aikaisemmin. Aika nice. Saanko mä nyt näytä mitään auki täältä? Oikeesti. Mä oikeesti arvasin. Siis me kaikki tiedetään tässä kohtaa, että mitä täällä tapahtuu, koska no, ei tarvitse selittää. Mutta eikä me mennä sinne mihinkään mukaan. Mä en tiedä, onks tää mun niinku, onks tää haamo niinku kiihottunut vai onks tää niinku ihan vitun peloissaan. Vaikea sanoa. Okei, mitä tapahtuu? An eternal darkness beyond the final frontier of our universe roars the lustful god's silent scream. They are calling us and our bodies are calling them. Okei, et summonataanko täällä jotain saatanoita sitten? Niinku ns. Seksin avulla tai jotain tällaista. Ihan. No mä tiedän, ei se niinku huono idea ole, koska niinku mun mielestä vastaavanlaista peliä ei oo. Tai vastaavanlaista ei oo tehty. Ainakaan mun tietääkseni ei oo. Täytyykö vähän paremmin istuttaa. Mitä sä ajattelet, että teekö sä jotain kuolemaa tässä vai mitä vittua? Mitä sulla on käynyt? Miksi tää on teidän ihan peloissaan? Lopeta! Mennään kattoo mikä meininki tuolla on tuolla. Täällä on vielä ihmisiä, jotka on ihan elossa. Terve! Nice moves. Mitä täällä on tarjolla? Pöytä täynnä kuppeja, mitään juomistakaan ei tarjolla tai mitään. Okei, okay, mä en tiedä. Ehkä no, joo. Okei, okay, joo, tota. Mä haluaisin näyttää ehkä noita akteja tossa vähän tarkemmin, mutta en tiedä, YouTube ei ehkä tykkää siitä, joten annetaan olla. Joo. Okei, okay, jos se onnistuu noin, niin miksei? Jos se onnistuu näin, niin miksei? Miksei? Et ensin vähän niin kuin juodaan vähän viiniä ja seurustellaan ja tällainen näin, että ei siinä mitään. Ja sitten 12 yöllä kuulee alkaa sellaiset saatanan partyt, ettei mitään järkeä. Aha. Mielenkiintoinen asia. Millaisiakohan tässä niinku sit vihollisia on tässä pelissä? Jotain kullimonstereita. Aha. Aika cool. Olin näkevinäni naaman ihan tuossa. Last for Darkness. Siinä oli demo. Thank you for playing the demo version of the game Lost for Darkness. We hope that you are awaiting the great ceremony as we are. Patience, soon our thirst shall be quenched forever. Sopardas on Kickstarter, mutta joo, siis tosiaan tuli saivat kaalinsa täyteen ja ylikin siitä, että on tulossa koko peli sitten ja
ihan mielenkiintoinen. Siis mielenkiintoinen. Mä tykkään tosta niinku teemasta. Et miten niinku, miten asiat sit tulee menee ja tota, koska niinku hirveesti ei tällaisia pelejä mun mielestä oo. Tai sanokaa edes yksi. Mä en pysty sanoa edes yhtä, missä on tämmönen teema. Et niinku ylipäätänsäkin toi Venetsia tyylinen niinku maskuerade juhla jutska ja sitten vielä toi niinku toi erotiikka jutska. Se on ihan mielenkiintoinen kyllä. Et kyllä mä luultavasti tuun pelaamaan koko versio sitten. Että odotan kyllä. En tiedä milloin on peli valmis, mutta tulee kuitenkin jossain kohtaa. Et oli ihan mielenkiintoinen kyllä. Toivottavasti myös te tykkäsitte. Ja tätä ei tosiaan enää voi ladata tätä demoa. Et valitettavasti ette pysty näitä pelaamaan. Mutta tota, se oli siinä. Että tää oli mun viimeinen Halloween jakso. Kiitos, että olitte mukana. Oli tosi kiva tehdä videota teille. Ja voin tosiaan, jos te tykkäsitte näistä mun videoista, niin voin tosiaan jatkaa oman YouTuben puolelle sitten näitä videoita. Mielellään teen kauhupeleistä videoita, koska ne on niitä lemppareita. Mut joo, nähdään taas. Laittakaa kommenttia, mitä tykkäsitte ja muutenkin fiiliksiä, niin katsellaan taas ensi kerralla. Se on moikka!